No niin, tässä nyt tämän tarinan aikana tulee varmasti noista alakerran kuvista kans semmoinen taustaa ja siitä, että miten ne on syntynyt. Lähdetään oikeastaan tuosta Tornionjoen varresta, mistä me on kotoisin. Tuossa on tässä kuvassa on Kukkolan koski ja minun kotitalo on tuossa takana. Tässä on Suomi, tuolla on Ruotti. Ja mä kerran näytin tätä kuvaa New Yorkissa Manhattanille, minun semmoiselle omaperheelle, jonka tykönä mä siellä silloin tällöin asun. Ja se David, vuokraisäntä, sanoi, että tuossa, no tämähän just niin kuin Manhattan ja New Jersey tällä puolella. Ja sitten teillä on varmasti tunneli tuosta alhaalta niin kuin liikenteelle. Mie sanoin, että on tietenkin tunneli. Totta kai. Se tunneli meillä käytännössä on tuosta tuon kosken niskalla. Siitä pääsee mukavasti veneellä soutamalla yli. Tuossa on Ruotsissa ravintola ja täällä on Suomessa ravintola. Ruotsin ravintola on auki ympäri vuoden, mutta kohta sinne varmaan Suomenkin saadaan semmoinen. Mutta tässä lähdettiin nyt konkreettisesti rajalta. Mikäpä se siinä, kun tämä teema oli tämmöinen, on tämmöinen. Tuo Tornionjoen varsi, mä pikkasen pohjustan sitä. Tässä on vastaavasti, ollaan Ruotsin rannalla ja Kolarin korkeudella. Tuossa seisoo Kaalaman Kalle. Ja Kalle katsoo just sille puolelle, mistä se aikoinaan 30-luvulla oli nuorena poikana, kuljetti painokoneen yli Ruotsista. Kalle oli kova kommunisti. Ja pojat kuljetti painokoneen tuosta jostakin yli ja painovat Suomen puolella maanalaista lehteä, jonka nimi oli Kyyhkynen. Ja sen kannessa, mulla nyt ei ole kuvaa sitä, mutta Kalle siitä kertoi, että sen kannessa oli aina semmoinen Kyyhkys-logo. Ja ne painoi sitä Suomessa tuossa jossakin kuusen alla kätkössä ja levittivät sitten propagandaa niin Suomessa Suomeen. Eli oikeastaan Ruotsissa oli hyvin voimakas kommunistinen liike ennen toista maailmansotaa sitä kautta sitten Suomeen levitettiin sitä sanomaa. Tornionjoen laakso sillä lailla on jännä, että siis tosissaan vasemmistolaisuus on voimakas ja on vieläkin Kolarissa varsinkin. No sitten siihen liittyy, tässä ollaan Ruotsissa 90-luvun alussa. Tuossa istuu Lennart Lillebrand vaimonsa kanssa. Ja Lennart on samalla uskovainen ja samalla kommunisti. Tuossa Lennart on seuraavana kesänä yksin. Tuo vaimo kuoli talvella. Tuo äskeinen kuva on otettu joulukuun alussa, muistaakseni 92. Seuraavana talvena helmikuussa vaimo kuoli. Ja me menin kesällä uudestaan Lennartin tykö, kun Lennart oli yksin. Mutta se helmikuun lopulla Norlenska Sosialdemokraatissa, eli Luulajassa ilmestymässä päälehdessä, oli kuolinilmoitus, vaimon kuolinilmoitus. Ja siinä on suoraan
aivan suoraan brändättynä, kirjoitettuna näin, että vaimo kuoli, hän kuoli ikuisessa uskossa sosialistisen työväenliikkeen tulevaisuuteen. Se on lehdessä uskonnollisella ristin kanssa usko sosialistisen työväenliikkeen tulevaisuuteen. Elikkä Tornionjoki varressa on aivan täysin sotkeutunut samoissa ihmisissä, samoissa persoonissa syvä uskolaisuus ja kommunismi, joka taas on tietenkin ristiriidassa tuommoista normaalia aatemaailmaa vastaan. No sitten se uskonto tulee monella lailla esille. Tässä on Inga, joka ollaan jatkuvasti Ruotsissa, ruotsin sillä meänkielisellä, eli suomenkielisellä alueella, joka meänkieli on nyt saanut Euroopan unionin vähemmistökielen statuksen. Inga oli täysin yksin. Mä hain jotakin aivan muuta. Ja menin kyssyyn ja tämä Inga on yksin kotona. Ja mä huomasin, että se puhuu. Ja mä jäin kuuntelemaan. Ja olen mukana siinä ja kuuntelen. Ja sitten Inga keittää perunat ja kuttuu nakeille, potuille ja nakeille. No, mä sanoin, että totta kai mä jään syömään ja istuttiin keittiön pöydässä. Ja yhtäkkiä siinä ennen ruokailua, niin se sanoo mulle, että se on kuule kerrottu Suomen ja Ruotsin televisiossa, mutta mä en voi sitä sulle kertoa. No, mä sanoin, että no kerro vain, että ei se mitään haittaa, että mä kerro kellekään. No, se voisi kertoa, että kun se on kerrottu molemmissa televisioissa, että eihän pysty kertoa sitä. No minä, että kerro nyt ihmeessä, että minusta se olisi tosi hauska kuulla, että mikä se on. Niin sitten sanoi, että kuule, se sanottiin Suomen ja Ruotsin televisiossa, että Jeesus oli homoseksi. Se lattaa tämmöisen. Ja uskonto on jännä, kun se uskonto on siellä pohjalla niin voimakkaasti, niin se tulee esille vaikka millä lailla. Mullehan se oli aivan järisyttävä tämä hetki, joka silloin oli hyvin alussa Tornionlaakson kuvaamisessa, ja siitä on aikaa, tästä on nyt 20 vuotta. Minustahan tuntui, että helkkari vie, että mihin maailman me on tullut. Että tämähän on aivan huippua. Tämmöiset kohtaamiset minut sitten vei tähän maailmaan aivan täysin. Niin kuin tuo Lennart Lillebrand ja tämä Inga. Tuossa on sitten Eemeli. Tuosta äskeisestä paikasta pikkasen pohjoiseen päin Lannavaarassa. Jos te ajattelette muoniota Suomessa, niin se on aika lailla sillä korkeudella Ruotsin puolella. Ja Eemeli hoitaa poroja tuossa pihalla. Niitä saattaa olla aivan satoja, se ruokkii niitä tuohon pihalle. Ja mulla oli tapana tuossa 90-luvulla niin tulla tänne. Tässä asuu niin kuin tässä näiden porojen kanssa yksi perhe, tämä Neemelin perhe. Äiti ja isä eli silloin vielä. Ja mulla oli tapana tulla yöksi tänne, kun olin tuolla päin tekemässä jotakin, niin aivan siksi, että se tunnelma oli niin hieno. Ja sitten yksi kevätpäivä, niin oli paljon poroja siinä ja muutama vasa. Ja se Eemeli sanoi, että kerran syntyi semmoinen vasa, joka oli pahasti kuumeessa.
Se oli heikko ja kuumeinen. Ja hän otti sen yöksi vierelle ja nukkui sen kanssa. Ja seuraavana aamuna se oli terve. Ja sitten se sanoi, että hän paransi sen poronvasan omalla lämmöllä. Ja mulla on jäänyt se sanonta niin huikeasti soimaan korvaan. Ja oikeastaan vaikuttaa siihen mitä minä olen tuolla Tornionjoen varressa ja muuallakin kuvannut. Elikkä aika paljon mennyt ihmistä lähelle ja yleensä koittanut kuvata sillä niin lämpimästi, herkästi, kunnioittain. Ja me on hyvin harvoin hakenut semmoisia, ihan oikeastaan vähän kasvanutkin siihen, että me en ole hakenut semmoisia, niin voisi sanoa, että sosiaalipornoa, tai että me näyttäisin asioita kovin negatiivisena. Tuossa on sitten Lestadius, saarnamies, hyvin semmoinen hieno, syvällinen ihminen, Lars Kitti, joka oli saarnamies, maallikko saarnaaja. Lars ruukasi sanoa itsestään, että hän ei ole niin uskovainen, mutta tuo hänen vaimo on Ekta. Ja Ektahan on aito uskossa. Ja tässä on sitten toinen hyvin semmoinen merkittävä muotokuva, Kristiina, joka muistaakseni on täällä kerran ollut ja on täällä museolla, ettei ole koko Elmissä. On. Kristiina istuu samassa paikassa keväällä 1995. Missä se istu, kun me Larsin kanssa, Lars esitteli 1994 syksyllä Kristiinan mulle. Ja Kristiina istui tuossa keittiön pöydän ääressä ja katteli ulos. Oli lokakuu 1994. Me tulin siihen huhtikuussa 1995 ja astuin sisälle. Ja siis se istuu aivan samassa paikassa samalla lailla ja katsoo ulos puoli vuotta myöhemmin keväällä. No, minä astuin sinne ja sanoin, että Kristiina, muistatko? Ja se sanoi, että kyllä hän muistaa, että kävit Larsin kanssa täällä. No, minä sanoin sitten sille, että voinko minä ottaa sen kuvan, mikä mulla jäi viime syksynä ottamatta. Ja se sanoi, että voin tietenkin ottaa. Ja mä menin tuohon pöydän tälle etupuolelle ja nojaan kameralla kyynärpäät pöytään. Valo tulee tuolta ikkunasta ja Kristiina ottaa tuon ilmeen, joka on hurjan minusta semmoinen jollakin lailla ylväski ja hauras. Ja sanoo sitten yhtäkkiä, siinä kun minä olen ihan kameran kanssa tällä lailla ja painamassa, niin se sanoo, että minä synnyin mettässä ja minusta tuli ihminen. Siis puhtaan mietelmän, runollisen mietelmän sillä hetkellä, kuvaushetkellä. Ja tämä on ilman muuta toinen semmoinen tuo Eemelin lisäksi, joka on jollakin lailla kuvaamista vienyt jatkossa, ohjannut. Semmoisia pienen pieniä hetkiä, jotka kuvaajalle tarttuu ja ne jää niin soimaan tuonne johonkin pääkoppaan ja sisälle, että ne alkaa ohjata. Ja me käytin sitten Kristiinan tekstiä niin se kirkas nöyryys kirjassa sillä lailla, että me lisäsin siihen vaan, että silloin lumi valasi taivaan. Eli että minä synnyin mettässä, silloin lumi valasi taivaan ja minusta tuli ihminen. Tässä
oltiin 90-luvulla, 90-luvun alkupuolella. 98 syksyllä ja 99 talvella, mä oikeastaan pääsin tekemään semmoista Pomor-projektia Venäjällä, joka sitten jatku tuosta ensimmäinen semmoinen, voispa sanoa, että laajempi ulkomaan projekti tuon Tornionjokivarren jälkeen. Tämä Pomorit on porukka, joka on Venäjällä Valkoisenmeren rannalla, ja oikeastaan niiden historia on kaupan historia. Ne teki 1700-luvun lopulla, 1800-luvun aikana hyvin voimakasta kauppaa Pohjois-Norjaan ja sieltä kans Eurooppaan. Ja se tietenkin sitten romahti se homma, kun vallankumous tuli ja maa muuttui kommunistiseksi. Tai sen luonne muuttui ainakin hyvin voimakkaasti. Mutta me lähdettiin 98 elokuun lopulla syyskuussa niin hakemaan ruotsalaisen dokumentaristin kanssa semmoisia Helen Almin kanssa semmoisia niin kuin sen Pomor-kulttuurin jälkiä. Että mitä siitä on jäljellä, miten se vielä näkyy. Ja me kuljettiin tuolla Valkoisenmeren rannalla semmoisissa paikoissa, mihin ei ollut teitä. Sinne pääsi vaan laivalla ja lentokoneella. Tässä on Tsimnaja Solotitsa, johon kesällä täytyy mennä laivalla. Se kestää kymmenkunta tuntia Arkangelista. Ja talvella on sitten niitä maastokoneita, niitä Antoon on semmoisia kaksiipisiä, jotka on hurjan mukavia. Ne keikkuu tuulessa ja sitten siellä siinä on pelkkä näkö, että täytyy lentää aina niin matalalla, että näkee missä kone menee. Siellä ei ole niitä semmoisia navigointilaitteita. No tässä on sitten tätä Pomor, tässä on Dolgoseljalta koulun avaus. Ja tässä on vastaavasti Lopsenga ja mies kantaa perunoita. Tämä paikka on sillä lailla jännä, että tässä kulkee saunarivistö merenrannalla. Nytten saunojen jälkeen alkaa kylä. Ja voispa sanoa, että semmoisena syyskuun lämpimänä päivänä, niin tuo on aivan semmoinen paratiisimainen paikka. Sinne ei ole minkäänlaista tietä, sinne tulee kone niitä Antonovoja Arkangelista. Laiva tulee sitten Arkangelista ja Severodvinskistä käy tuossa ja jatkaa johonkin, mihin jatkaa. Ja siinä sitten on Mesenistä kylän vanhin ja kylän vanhimman muistotilaisuus. Tämä on aika paljon siellä koillisosassa Arkangelista koilliseen, sinne lähelle Nenetsien rajaa. Siellä on myös sellainen paikka kuin Mesenin vieressä kuin Kimsa. Ja Kimsa on kuuluisa pohjoisen Venäjän arkkitehtuurista. Moskovalaisia maalareita kulkee siellä maalaamassa kesäisin. Se on hyvin, hyvin semmoinen idyllinen paikka. No tässä on aivan puhas sattuma. Me satuttaan tämmöiseen, että on menossa muistotilaisuus ja sitten tuo arkku kannetaan tuosta, työnnettää ikkunasta
pihalle. Ja sitten ihmiset taas kiertää sen arkun. Arkku on auki siinä keskellä kyllä. Ihmiset kiertää sitä, tervehtii sitä vainajaa. Sitten se arkku nostetaan tuonne rattorin lavalle peräkärryyn, ja se on aukinaisena koko ajan. Ja siihen tulee tämän vainajan ystävät, läheisemmät ystävät, ja istuvat rinnalle, siihen laulaa koko ajan. Ja sillä lailla se hiljaa ajetaan vainaja hautausmaalle. Se aukioloaika, jos me sitä nyt, niin se on ihan useita tunteja. Se on tosissaan niin koko ajan. Ja vielä siinä pihalla tai siinä kyläraitilla, niin siinäkin tämän kotona olevan tai kotikamarissa olevan hetken jälkeen niin on hyvin pitkä. Ja sitten siellä hautausmaalla ihan just ennen kuin seremonia on lopussa, niin silloin vasta siihen lasketaan kansi. Ihmiset laittelee kaikkia arkkuun sisälle, kaikkia pieniä tekstejä. Hajuja on paljon, tuoksuja erilaisia. Pieniä joitakin posliiniesineitä sinne arkkuun, kaikenlaista. Ja sitten tässä jatkuu tämä sama pomori Njutsassa, joka on taas aika lähellä tuolla Pelamorskia ja Vienan kemiä, eli tässä lähellä meitä. Tässä on koulu. Ja tässä varmasti nyt se kuvaustapa, jos me mennään taas vähän siihen, on ihan ilmiselvä. Mä aloin käyttää Venäjällä hyvin paljon tietoisesti tällaista kahden tilan yhdistämistä sisällä panoraamalla. Ja sitten jaoin sen tilan tällä jonkunlaisella, tässä se nyt on kahden käytävän kulma, mutta milloin milläkin. Ja jaoin sitä siksi, että näitä panoraamalle sisätiloissa, näitä kaarevia linjoja, niin mä pystyin murtaan sillä. Elikkä kun semmoisessa vanhan klassisessa panoraamakamerassa objektiivi pyörii näin, niin kun se pyörii, niin sitä ei ulkona maisemassa ymmärrä eikä näe, että ne vertikaalilinjat, horisontaaliset linjat, jotka on vastassa, niin ne tietenkin taas kaartuu vastaavasti vastaan sitä objektiivia. Ja tällä lailla jakamalla tilaa, joka toisaalta on visuaalisestikin ihan minusta kiehtova, niin samalla me murran sen vaikutelman siitä, että se pyörähtävä linssi vääristää voimakkaasti vastassa olevaa seinää. Tässä on ihan samanlainen. Tässä on Dolgoselian poliisilaitos. Ja nyt on sillä lailla oikeastaan, tämä on sillä lailla hauska esimerkki, että tämä poliisi, tämä seisoo ensin tässä. Ja mulla on kamera jalustassa täällä etualalla. Ja se on semmoinen objekti, joka pyörii hitaasti sisätiloissa, niin kun valoa on vähempi, niin se yhden kuvan ottaminen kestää noin minuutin tai puolitoista, riippuen siitä, että jos on vaikkapa 2 sekunnin valotusaika kamerassa, niin silloin siihen menee niin puolitoista minuuttia yhdessä kuvassa. Ja se pyörii hitaasti ja siitä tulee semmoinen ihan pieni ääni. Se pyörii ihan itse. Me on tila ihan muualla ja se poliisi seisoo. Me panin sen tietenkin päälle sen kameran ja se alkaa pyöriä. Ja
me on täällä näin vähän syrjässä ja kattelen ja se poliisi seisoo tuossa noin. Ja sitten se objekti, se säikähtää, että se on ihan niin kuin joku vakoojan vehe. Se on niin kuin semmoinen tuiju, joka pyörii oikein hitaasti ja siinä on pieni ääni. Niin se niin kuin säikähti ja katsoi sitä kameraa, että mikä tuo on. Ja lähti pakkoon ja siirtyi tänne. Ja me kattelin tuolta sitä, että helkkari, että nyt se kuva, tuossa on se kuva tulee. Nyt nämä ihmiset tässä, nämä, kun se objektiivi tulee täältä päin näin, kiertää se, niin kuin vettää, se skannaa sitä kuvaa filmille. Niin kuin se linssi oli tulossa jossakin tässä näin, niin se tästä siirtyy tuonne. Ja silloin me itsekseni ristin käy, että hieno. Ja se ei itse sitä tiedä, eikä se tiedä vieläkään. Että se tällä lailla just tässä teki kuvan. Ja tuo hias panoraaman käyttö on siinä mielessä aivan semmoista, mistä minä olen nauttinut valtavasti siksi, että se on hallittamatonta. Siellä on arvaamaton, siellä on semmoinen hallittamaton elementti, joka tulee siitä, että jos et se ohjaa ihmistä ihan täysin sitä kuvattavaa, niin silloin se et pysty hallitsemaan sitä kuvaa. Etkä niitä liikkuvia elementtejä, siellä on ne ihmisiä tai eläimiä. Ja siinä on sen yksi semmoinen kiehtovuus, että se tie varmasti, mikä se on loppujen lopuksi. Kuva. Jos et se täysin ohjaa sitä ihmistä, niin kuin kuvaajana. No tässä sitten on semmoinen tyypillinen muotokuva, jota me aloin tehdä tuolla Venäjällä kanssa sillä panoraamalla. Pyydän tässä flassia istuun paikallaan, että ole siinä, että tämä tulee hitaasti tämä objektiivi, että nyt istut siinä vaan. Ja sitten jatkan Venäjällä samalla lailla tämmöisiä vastaavia muotokuvia. Eli loppujen lopuksi sen tavan kuvata, mikä tuli Tornionjokilaaksossa 90-luvun puolessa välissä, sen Ingan ja Larskitin ja näiden kanssa, niin mä jatkan sitä ihan täysin ja olen jatkanut samaa ihan sieltä saakka. Samanlaista, hyvin pitkälle samanlaista. Tässä sitten on sieltä Solotitsasta, jossa se ensimmäinen kuva oli, missä se nainen veti heiniä, niin tässä on semmoinen kuutin, siellä on semmoiset maaliskuussa semmoinen, että tapetaan kuutta ja jäällä, Barentsinmeren jäällä. Ja ne Pomor kylien miehet ja naiset kokoontuu Solotitsaan, ja se on samalla semmoinen ne päivittäin sieltä helikopteri tuo niitä kuutteja sieltä jäältä ja illalla ne juopottelee ja tanssii ja pitää hauskaa. Seuraavalla päivällä taas lähettää jäälle. Tässä on semmoinen tilanne, että tässä kämpässä asuu 11 vai 9 näitä kuuttien mettästäjiä. Tässä vierellä on miehiä, jotka nauraa, hekottaa ja häiritsee ja juovat votkaa ja me pyydän vuorotellen jokaisen niistä tähän samaan paikkaan, mulla on taas kamera jalustalla siinä, niin pyydän valokuvaan. Ja valokuvassa on semmoinen, mistä me on nauttinut sitten hurjasti, niin jännä semmoinen asia, joka on pikkusen semmoinen mystinen. Yhtäkkiä tapahtuu niin, että poistuu se elämä sieltä ympäriltä. Ja ei ollako me kaksi. Ja sitä voisi sanoa, että se on kontaktia. Se on ihmiskontaktia. Ja nyt kukaan tästä kuvasta ei voi arvata, mitä tässä ympärillä tapahtuu. Me ollaan vaan, tämä kuva on ihan toista, mikä tämä elämä tässä ympärillä on. Se ei valokuvana kerro yhtään tästä menosta, mikä tässä sängyllä on tässä vieressä 2 metrin päässä
puolentoista metrin päässä. Mutta se kertoo siitä, että on ehkä puoli sekuntia ollut, jossa meillä on tullut aika voimakas kontakti keskenään. Ja se syntyy ihan sillä lailla niin kuin, itsestään. Voisi sanoa, että se on semmoinen ihmeellinen, semmoinen että se vaan syntyy, jos se on syntyäkseen se hetki. Ja se saattaa olla puoli sekuntia tai sekunnin. Eikä se kuvassa tarvitse olla pitempi. Valokuvaan se riittää. Tässä on ihan sama asia. On koulun päättäjäiset Njutsassa. Ja täällä tämä on liitutaulu. Valo tulee tuolta ikkunasta. Semmoinen hempeä ulkovalo. Toinen valo täältä toiselta puolen kauempaa ikkunasta. Tässä on juhlasali. Ja tästä etupuolella on juhlasali, jossa on laulua, tanssia, semmoinen kevätjuhlan, että koulun lopettajaisjuhla. Ja siinä me otan muutaman oppilaista tätä liitutaulua vastaan ja käy ihan samalla lailla. Se poistuu se elämä siitä ympäriltä. Samaten tässä on aivan vastaava tilanne. Ihan samassa paikassa ja toinen koululainen. Ja jatketaan nyt ihan toiseen maailmaan. Mulla oli sitten vähän semmoinen tavoite, että meidän lähes siitä saarelta Manhattanilta mihinkään, että me teen töitä siinä. Ja mä aloin viihtyä, se alkoi marraskuussa, kun syyskuun 11. päivä oli se World Trade Centerin romahtaminen tai se hyökkäys siihen, niin mä menin marraskuun alussa sinne ja tulin tammikuun lopussa pois. Ja tuossa mä aloin viihtyä sitten Harlemissa ja aloin ihan semmoista niitä näitä kuvata siinä. Pyöriskelin paljon tuossa tässä 150-kavulla ja tällä seulla. Täällä seuraava katu, tuolla on Broadway. Ja sitten kuvasin hyvin paljon semmoista, aivan tehäkseni jotakin, niin kuvasin seinää. Abstrakteja kuvia seinästä, ihan pelkkää seinää. Ja suurkaupunki, varsinkin tämmöiselle Lapin tornionlaaksolaiselle ja Pomor-alueelle ja muualla, siis pienissä paikoissa, kun on kuvannut, niin suurkaupungin kaos on jotenkin semmoinen, se on niin kuin seinä. Se on ihan niin kuin semmoinen seinä. Ja mulla on koko ajan semmoinen olo, että minun täytyisi seinä läpäistä jollakin lailla. Se kaos, se hurja, semmoinen, että minun täytyy siitä päästä läpi ja löytää joku. Ja me ollaan ihan vaan sillä intuitiolla napsimaan kuvia seinistä. Ja sitten yhtäkkiä tehin semmoisen otin kopion passista. Sitten siellä residenssin kansliassa tehtiin pikku teksti, jossa mä kerroin, että mitä me on tekemässä. Sitten pidin näitä tätä kopiota passista ja tätä tekstiä ja muutamia kuvia Venäjältä, noita muotokuvia, mitä olin ottanut, niin pidin mukana ja aloin näyttää niitä ihmisille, että kuvasin ensin seinää Harlemissa jossakin kulmissa, pelkkää seinää. Ja sitten kun olin kuvannut aikani sitä seinää ja katsellut, mä aloin katsella ihmisiä ja kattelin, että tuossa voi olla mielenkiintoisen näköinen tuomme kuttun kuva. Ja aloin keräämään tällä lailla semmoista Harlem potrettia, niin kuin kuvia ihmisistä. Ja mulla alkoi tulla aika lailla nopeasti tämän tyyppisiä skitsejä, joissa on seinä ja sitten vastaava joku ihminen napattuna sitä seinää vasten. Tuossa on toinen semmoinen skitsi, niin kuin ihan suunnitelmia, että
että tässä on sellainen Nancy, joka sitten oli tosi innokas kuvattava. Hyvä, tosi. Ja ihan vaan kavulta. Ihan vaan sillä lailla, että tuleeko mukaan tämmöiseen. Ja tuota niin, niin tuota, ja mä kuvasin sitten sitä ihan tällä, että palottelin ja seinää taas. Ja sitten noita seiniä mä en ollenkaan hakenut semmoisia, että ne olis niinku graffiteja paljon tai paljon semmoista rososuutta. Mutta se saattaa olla ihan joku, mikä tahansa, siis ihan semmoinen tuota, niin kuin tässäkin, hain vain pikkusen jotakin elementtiä tämmöistä siihen yhteen ruutuun, jotakin tämmöistä, ja se voi olla ihan tasainen valkoinen seinä, jos on pientä jotakin. Ja sitten tuossa on tästä sitten lopullinen kuva, joka on ollut aika monessa näyttelyssä. No, sitten vastaavasti tässä on semmoinen David, vanha mies, joka on ihan ensimmäisiä. Ja tässä mä kuvasin tätä grafiittia, tätä näin, ja sitten sain hänet tähän. Ja se on semmoinen minuutti, kun ottaa muutaman kuvan. Ja sitten totesi, yleensä mä oon ottanut osoitteet, että kun mä oon sitten siellä, niin mä voin tuua kuvan. Ja sitten tämä on niinku semmoinen suunnitteluskitsi, ja tuossa on lopullinen kuva, mikä on kans ollut aika monessa näyttelyssä. Noin. Ja tämmöstä tuota, tällä lailla mä tunsin, että mä alan tehdä sitä kaaokseen siihen seinään semmoista, että mä alan päästä sisälle sinne. Ja näistä, ja mä lähdin aamulla residenssistä asunnolta, ja tuota, olin Harlemissa, ja kamera jossakin jalustalla, kuvasin seinää, sitten aloin houkuttelee ihmisiä, ja taas vaihoin jotakin, kattelin siellä, että missä olisi sen näköinen, että se, koska semmoisia totisia ja ryppyottaisia ja semmoisia, niin ei kannata houkutella ollenkaan. Sitten jos näkee, että jotakin semmoista pilkettä silmissä, niin ne on heti hyviä. Ja sitten tuommoinen Harlemin se katukuva, niin sehän on hurjan rikas kasvoista, aivan valtavan rikas. Että siinähän nauttii pelkästään jo sitä, että siis nähdä se kaikki se kasvojen kirjo ja tuota, niin, miten ihmiset menee. Sen nuitten jälkeen 2005-2006, minä nimittäin tapasin siinä tuossa alkukuvan 150-kavulla, tapasin semmoinen musta mies käveli vastaan ja sillä oli arpi tuossa silmäkulmassa ja oikein hymyilevä kaveri ja kysyi, että mitä me on tekemässä. Ja me sanoin, että no, suomalainen taiteilija ja valokuvaan ja että on mulla täällä kuviakin, jos haluat nähdä, niin se sanoi, että hän on aina ollut kiinnostunut taiteesta, että tuota, tulepa käymään tässä heidän etteisessä, että istahettaa vähän. Ja tuota niin me sitten mentiin ja se sanoi, että kuule, että sinun tulee joskus kuvaamaan tätä heidän katua. Ja me otin sen vähän niin kuin leikkinä, niin kuin semmoisena small talkina. Ja menin sitten ennen lähtöä tammikuussa sinne Davidin tykö. Ja se vielä silloin, kun olin menossa, se sattui seisomaan siinä portailla, oikeastaan omilla portailla. Ja taas me istuttiin ja höpötettiin siinä samoilla tuoleilla, mitä silloin marraskuun lopulla tai joulukuun alussa. Ja tuota, me sitten kysäsin, että oliko se tosissaan, että tulla kuvaamaan tätä katua. Niin se sanoi, että soita viikkoa ennen kuin tulet. Että tulee ihmeessä, että soitat vaan viikkoa ennen. Ja tuota, siitä lähtien mulla on ollut sitten paikka tuolla New Yorkissa, että me on mennyt sinne aina silloin tällöin. Sillä on semmoisia pikkusia huoneita Harlemissa, tuota, joita se vuokrailee, ja sillä yleensä on aina joku kulmaus siellä vappaana. Mutta sitten, jos ei sillä ole, niin me on ollut siinä perheen sohvalla. että minusta on tullut vähän semmoinen osa tuota, yksi perheenjäsen. Ja meidän perheestä, koko perheestä.
Että silloin mulla on ollut mahdollista tuolla New Yorkissa asua aina silloin tällöin. Ja sitten noiden seinäkuvien jälkeen mä aloin tehdä vähän tämmöistä näin, että mä kuvasin nopeasti ihmisiä, jotka kävelee jossakin, ihan vaan sivukuvia. Ja sitten aloin tehdä noita vähän vastaavia panoraamoja, mitä Venäjällä. Tuossa on Fred, jonka vaimo on vasta kuollut. Ihan sitten blogiin siitä oma aivan lähinaapurustoa nämä on sitten nämä sisätilat. Ja tällä me on niin kuin ihan pieneltä alueelta, ihan siitä oikeastaan 150-kavun ympäriltä tehnyt tämän tyyppistä työtä nyt, niin silloin tällöin vuodesta 2001 lähtien. Tuossa on Billy O, joka on eilen täyttänyt 50 vuotta. Tuolla istuu sen poikakaveri. Edellisiltana olin tässä 50-vuotisjuhlissa. Tässä sain tuossa pienen paikan istua. Siihen tuli näitä Billy O:n poikakavereita aika lailla. Niitä tuli kavulta sieltä ja ne oli aika kylmä. Tuossa pöydällä oli kokaiini ja semmoinen keko. Ja se porukka, kun ei tuntenut minua, niin ne oli vähän sillä lailla, että kuka tuo heppu on. Ja yksi vetäsi tuon veitteen esille. Ja me olin, että nyt vaan olet, Jaska, ihan vain rauhassa tässä. Ja se Pili sitten tuli, että hei, että se ei ole poliisi, se on minun hyvä kaveri. Ja seurailin sitä oikeastaan pari tuntia siinä juhliessa näiden poikien hommaa. Mutta tämän Pilin kanssa meistä on tullut hyviä kavereita. Tässä on yritin poimijoita Armeniasta. Tuolla taustalla on Nazervanin kylä. 2005 Helsingissä järjestettiin Kirkkosoikoon festivaali. Se omistettiin Armenialle. Me sain mahdollisuuden mennä Armeniaan 2004 keväällä tekemään näyttelyn tuomiokirkkoon, Helsingin tuomiokirkon kryptaan. Olin Armeniassa tässä kylässä oikeastaan kuukauden. Mulla sattui semmoinen tuuri, että me yhytin, kohtasin ja tapasin Armeniassa siis sosialismin romahtamisen jälkeen oli semmoinen Marianne Tilman, joka teki siellä avustusjärjestöille töitä. Ja Marianne sitten tunsi hyvin Armenian ja antoi mulle mahdollisuuden asua tässä kylässä, jossa hän asui. Ja hänen perheen oikeastaan semmoisen oma perheen kanssa. Me päivät lähin tuossa kuljeskeleen kamera olalla ja reppu selässä ja jalusta olalla. Ja oikeastaan voisi sanoa, että harhailin. Mutta hyvin pienellä alueella, semmoisella parin kilometrin säteellä. Välillä tässä on päivä yrtinpoimijoiden kanssa. Tuossa on ihan siitä vierestä leivän tekijät, jotka tekee sitä valassia leipää, armeenialaista valkoista leipää. Se pannaan tuohon kiinni rumpua vasten. Ja siellä on tuli, siellä on semmoinen hiillostuli tuolla. Tässä ihan sama kuvaustapa, taas tilaa kahteen jaettuna sisältä sillä panoraamalla. Tuolla on kurken, joka loikoilee. Ja nyt mulla oikeastaan tässä ihan selkeästi, koska nuo tilat, ihmisten koti ja tilat on hyvin kauniita,
niin, ja valokuvauksia visuaalisia, niin minä entistä enempi keskityin kuvaamaan semmoista, niin kuin voisi sanoa, että yksinkertaista jonkunlaista kauneutta ja valoa. Ja hyvin paljon tehin sisällä töitä. Tässä on nyt yksi tuosta näyttelyn kuvista, joka on ihan naapurista, siitä mistä me asuttiin, missä me asuin. Ja tässä on nyt toinen semmoinen sillä panoraamalla semmoinen, että mulla on nyt pystyssä se. Ja se tekee liikettä tässä suunnassa. Ja tässä on pääpöytä, keittiön pääpöytä. Siinä keitetään kannaa. Siinä on pikkuset, Armeniassa on semmoinen tapa, että otetaan hyvin hienostunut pieni kotiteko. Niin on semmoista rakia, kotitekosta rakia. Niin me siinä otetaan semmoinen ryyppy sitä. Lapset juoksee. Elämää on hurjasti. Mä pikkusen pyydän niitä, kun mulla on tässä jalustalla ja tässä tämä äiti istuu, niin mä vähän pyydän niitä, että älkää nyt juosko tuonne. Mä itse istun täällä ruokapöydässä ja panen vaan sen kameran jalustalla kulkemaan, se kulkee se objektiivi tällä lailla. Ja toivon, että tämä äiti on paikallaan. Ja mä näen tämän kuvan hyvin yksinkertaisena, jopa semmoisena uskonnollisena etsimestä. Ja mä toivon jatkuvasti, että tämä äiti ei liikkuisi. Ja sitä mä seuraan sieltä pöydästä, kun se kamera objektiivi kulkee, niin sitä seuraan tuota äitiä ja rukkoinen, että ole paikalla. Koska se näkyy, se liike, niin se näkyy, koska se on 2 sekuntia se objektiivi jokaisessa kohdassa. Mä vielä ylivalotan sitä siksi, että mä saan siihen voimakkaan valon tunteen, niin se näkyy se liike tässä ihmisessä heti, jos se liikkuu. Ja näitä on filmillinen näitä ruutuja, eli 6 kuvaa on tämmöisessä panoraamassa ja 1 on terävä. 5:ssä se liikkuu. Ja se on yksi semmoisia hienoimpia kokemuksia tuosta panoraaman siitä tavasta kuvata. Se on jollakin lailla niin arvaamaton ja jollakin lailla niin hallittematon tämmöisessä. Vastaavasti tässä, missä on naapuri apaksuja, niin tässä minä hälle kerron aivan täysin, näytän, että objektiivi tulee, että nyt älä liiku. Että nyt on objektiivi, että nyt vaan olet siinä. Ja silloin siinä tulee tämmöinen asettunut, ehkä vähän lasimainen katse silloin, kun ihminen asettuu, se niin kuin jäyttää itse. No sitten tuo Armenia oli sillä lailla mielenkiintoinen, se kasvo niin kuin itsestään laajemmaksi projektiksi. Frame tuli mukaan sen Armenian reissun jälkeen. Mä satuin olleen Frameissa ja kerroin, että Los Angelesissa on armenialaisten suurin ulkoarmenialaisten yhteisö, miljoona ihmistä ja se Kalifornian armenialaisyhteisö on syntynyt pääasiassa sen kansanmurhan jälkeen, josta jatkuvasti kiistellään, että onko se kansanmurha vai ei. No oikeastaan aivan viikko sen jälkeen niin mulla oli 18th Streetin residenssi Los Angelesissa seuraavalle talvelle jatkaa tätä projektia. Ja minä jatkoin sitä siis tapasin armenialaisihmisiä Los Angelesissa. Samaten laajensin projektia sillä lailla, että mä aloin ottaa videoimaan ihmistarinaa. Siis ihmisten historiaa, perhetarinoita. Ja mä jatkuvasti kuvasin sekä valokuvaa, panoraamoja ja sitten aloin tehdä videota.
Tässä on Peter Los Angelesin vähän ulkopuolella. Se on armeenialaisten huumekoti, jossa on kymmenkunta semmoista nuorta, jotka haluaa jotka on vähän niin kuin turvassa siellä huumeilta. Ne on ollut pahoja huumeen käyttäjiä. Tässä on vastaavasti tuo Raffi. Raffi on tuon semmoisen taiteilijan Glendaleissa asuvan, tai Glendale on se armeenialainen kaupunki Los Angelesissa. Tämä on isä, joka oli vuoden vanha, tässä se on 90, niin se oli vuoden vanha, kun se kansanmurha alkoi heidän kylässä. Ja poika kertoi sitten tästä, että äiti laski tämän Raffin hänet, niin äitillä oli tarkoitus laskea se jokkeen, siitä kylän vierestä vievää jokkeen, siksi, että se poika mahdollisesti pelastuisi, kun kohta ne oli tulossa ne ottomaanit siihen kylään. Mutta se joki oli niin täynnä verta, että äiti ei voinut sitä laskea sitä poikaa seimessä siihen, Raffia. Ja kävi niin, että ne selvesi siitä kansanmurhasta, ja nyt Raffi on Kaliforniassa. Poika on sitten tuonut sen. Eli tässä niin kuin yhdessä ihmisessä näkyy oikeastaan se aika mikä siitä tapahtumasta on ollut. Ja sitten tätä Armeeniaa mä sitten kuvasin ihmisiä, muotokuvia näin, koska se oli aika poliittinen projekti, jota mä yritin kuvatessa ja tehessä jollakin lailla irrottaakin sitä politiikkaa, eli kansanmurhaa ja sitä, että miksikä sitä ei länsimaat ja NATO tunnusta sitä kansanmurhaa. Ja tämmöisessä tapauksessa kuvaajana ja tekijänä, koska sitä ei halua suoraan niin kuin semmoista suoraa viestiä ja sanoa, että näin tämä on. Sitä haluaa tehdä sillä niin kuin jotenkin syvemmin, mennä ihmisyyteen syvemmälle. Mutta tässä mä aloin kuvata sitten ihmisiä tällä seinää vasten, että tuossa on musiikinopettaja Lusina Los Angelesissa. Tässä on Sarkis Jerevanissa, tai siinä Nasservanin kylässä. Ja sitten jatkona tuolle Kalifornialle, niin me sitten viimeisen pätkän samana vuonna 2005, niin sekin samalla Laida Freimin avustuksella, niin tein Venetsiassa. Venetsiassa siksi, että se on aivan erilainen taas se armeenialaishistoria siellä. Tuossa vähän etäämpänä on San Lazaron saari. Ja se on armeenialaissaari ollut 1700-luvun lopulta. Ja Venetsia on semmoinen vanha armeenialaisten koulutuskeskus. Eli ensin se San Lazaro on ollut hyvin kauan. Sitten siinä keskellä Venetsia on kollegi, armeenialaiskollegi, jossa on se on ollut jollakin lailla semmoinen armeenialaisen koulutuksen, eurooppalaisen koulutuksen keskus, Venetsia. Ja tästä tehtiin kirja ja neliosainen video tästä projektista. Tässä ollaan Balkanilla.
nämä ihmiset on valakkeja. Elikkä se on Tonavaa lähellä Romaniaa ja pikkusen Bulgariassa, on niin sanottua valakkien kieltä puhuva porukka, joka kieli ei ole kirjoitettu kieli. Se on vähän niin kuin Ruotsin Tornion laakso oli hyvin pitkään kirjoittamaton pelkkä puhuttu kieli, niin tämä valakkien kieli on puhuttu. Ja ne käyttää sitä ihan täysin. Se on romanialaispohjainen, ne ymmärtää romaniaa, mutta ne ei osaa kirjoittaa sitä. Ja ne puhuu keskenään aivan täysin tätä omaa kieltä, mutta sitten virallinen kieli, eli tämmöinen virastojen kieli on tietenkin serbia. Minua alkoi kiinnostaa siksi tämä, kun mä kuulin tästä. Mä oikeastaan sain tämän koko projektin tuolta sinä aikana, kun olin Armeniaa tekemässä Venetsiassa, niin mä käväsin Belgradissa. Ihan pieni pikkuinen gallerianäyttely oli siellä. Ja siinä se näyttelyjärjestäjä sanoi, että se kuullut semmoisista kuin valakit Serbiassa. Ja se kertoi vähän aikaa ja mä sitten sanoin hänelle, että sehän voisi olla minun seuraava projekti. Oikeastaan se kieli on jännä. Siinä on vastaavaa kuin Tornionlaakso on meidän kielessä. Ja sitten se, että kuvitellaan, että se oma kieli, jota puhutaan, jossa kaikki tarinat kulkee, kaikki, niin se on pelkästään puhuttu. Se on aika jännä ajatella sitä. Että se et oikeastaan lue omaa kieltä ollenkaan missään koskaan. Tekstinä on aina virallinen serbia. Ja sitten siellä on semmoinen kaksi kaupunkia, on valakkikaupunkeja hyvin voimakkaasti, on Bor ja Majdanpek. Ja ne on molemmat kaivoskaupunkeja. Elikkä se porukka koostuu lammaspaimenista, mainareista ja sitten ihan normaalia tuommoista karjahoitoa. No me sitten taas oikeastaan olen ajautunut tämmöiseen projektiin, jossa on niin kuin jollakin lailla yhteiskunnallinen tausta. Ja tässä on Martin, joka on tuossa meidän näyttelyssä. Martin makkaa olohuoneessa semmoisen kukkulan laella. Meillä aivan yksinäisessä talossa. Me adettaan illalla raktorilla sinne ja sitten niin siinä on illalla muistotilaisuus, sitten ihmiset käy vähän nukkumassa siinä lähistöllä, mihin kaikki menee. Sitten tullaan aamulla uudestaan siihen. Tässä on se kolmas oikeastaan noiden yhteiskunnallisten asioiden ja kielen, mikä näillä valakeilla on jännä. Kuolema on hyvin semmoinen, voispa sanoa, että inhimillinen. Se on aivan täysin pelkkä siirtyminen. Eli kuollut ei lähde pois. Ja oikeastaan se, mikä sitten kielen lisäksi, niin tämä mytologia just minua kiehto, aivan kun minä kuulin siitä, niin aivan hurjasti, että minä haluan välttämättä tehdä tämmöistä. Sen kuoleman jälkeen, niin kuin Martinilla esimerkiksi, niin parin kuukauden päästä on ensimmäinen pomana. Ja se pomana on semmoinen, jossa tämän kuolleen kanssa juhlitaan tai poismenneen kanssa juhlitaan. Ja sen vaatteet esimerkiksi, niin siitä on saatettu tehdä semmoinen nukke, jossa se loikoilee sohvalle ja sen vaatteet on ja nukke sisällä. Ja
ja sitten sillä on tuota niin makeaa siinä pikkupöydällä vieressä ja ja votkaryyppy tai rakiryyppy ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten sille laulettaan siinä. Ja ne on joka toinen kuukausi ensin aluksi, sitten harvenee pikkuhiljaa. Mutta ja se tämmöisessä, en Martinin pomanassa, mutta tämmöisessä pomanassa me on parissa saanut olla. Se on hyvin kaunis. Tosissaan kaunis. No Martin viiään kanssa samalla lailla, niin kuin se venäläinen se muori, samalla lailla auginaisena arkku lavalla, tällä lailla näin, niin viiään semmoinen 18 kilometriä sieltä vuoristosta moottori tuon traktorin lavalla alas laaksoon ja lasketaan sitten hautaan Rudnaklaavassa. Noin, tuossa on sitä kulkua, mutta mulla ei vaan tässä nyt ole semmoista kuvaa, jossa se arkku näkyy, mutta Martin on tässä näin, tässä takana loikoilleen. Ja sitten tässä hautajais oikeastaan Martinin tilaisuudessa ja tässä Serbia jutussa, niin me alan käyttää sitten semmoista digikameran linssiä, jolla me menen hyvin lähelle kasvoja ja aika paljon kuvaan tämmöisiä profiileja. Eli tämä on esimerkiksi tuosta Martinin muistotilaisuudesta, tuosta tämä nainen istuu, se on tuossa. Niin mä sitten noista naisista ja ihmisistä täällä niin otan muutamia semmoisia hyvin lähipotretteja. Ja taas alan koota vähän vastaavasti tätä kokonaisuutta sillä, että tulee näitä ja näitä ja sitten tällaisia ja näitä interiöörejä. Noin ja noin. Ja siinä on sitä vuoristoa jankonokosilla. Tämä on sillä lailla semmoisessa vaiheessa, niin kuin voisi sanoa, että olen tehnyt tästä osaa tämmöisiä muutamissa näyttelyissä osia. Mutta mulla on semmoinen toive, että mä saisin tähän kirjaksi tämän. Se on vielä auki. Mutta tässä on valtavan paljon semmoista materiaalia, joka on kirjaan sopivaa, myös tekstiä, jota me en ole käyttänyt oikeastaan missään. Ja se tapa vaan, että millä sen saisi nyt ulos, niin se on sitten auki. Samana vuonna 2008, kun mä tein Serbiaa ja valakkeja, niin samana vuonna mä sain taiteilijaresidenssin semmoisesta kuin Sakatar Foundation Brasiliasta. Ja se Sakatarin residenssi on Salvadorin kaupungin edustalla semmoisella Itaparikan saarella. Hyvin paratiisimainen saari. Siinä residenssin pitäjien, vetäjien toive oli sellainen, että
että kun ne oli tutustunut vähän minun työhön ja noihin yhteisöihin, mitä me on tehnyt, että me tekisin siinä saarella, siinä on semmoinen Itä-Parikan pikkukaupunki, että me tekisin semmoisen kokonaisuuden, oman näköiseni kokonaisuuden, semmoisesta ihan uudesta talo, jota Itä-Parikan kaupunki on rakentanut ihmisille, jotka että on mahdollista muuttaa viidakosta mettästä niin kuin parempiin asunto-olosuhteisiin. Eli tämä porukka on saanut suihkun ja kaksi huonetta, missä asua. Ja oikeastaan voispa sanoa, että mä en osaa kieltä, en osaa heidän kanssa kommunikoida. Mä oon 2 kuukautta siinä asun. Mulla on pikkuinen 1,5 kilometrin pyöräilymatka näitten tykö. Mulla ei ole mitään muuta kuin minun ei tarvi niinku höpöttää mitään. Mulla on vain pikku teksti siitä residenssistä, että minä teen tämmöistä. Ja totta kai ne hyvin äkkiä sitten kaikki, kun se talorykelmä ei ole siinä, kun se on, olisiko 30 taloa vierekkäin keskenään. Niin mä alan sitten kuljeskelen tuossa ja kattelen ja kuvaan. Ja oikeastaan minä olen koskaan vastaavaa ihanuutta kokenut. lämmin, niin lämmin, että tämä liike saa hien tippumaan. Koskaan aikaisemmin eikä myöhemmin mulla on ollut kuvatessa hiki. Ja mä pyöriskelen näiden ihmisten kanssa hyvin monta päivää. Voisi sanoa 3-4 päivää viikossa. Tuossa vaan. Alkaa tulla tämmöistä näin. Ja näitä vastaavia lähiksiä, mitä minä Serbiassa tein, niin tämän tyyppistä. Ja näin. Ja tässä tuosta vastaavasti tuosta panoraamakamerasta, niin tässä taas on semmoinen, että se pyörii hyvin hiljaa. Se hiki tulee siitäkin, että jännittää, että nämä ei liiku. Että nämä nyt on paikallaan, nämä lapset, koska ja mä koitan sitä siinä kameran takana, koitan sanoa, että olkaa paikallaan, koska ne tahtoo liikkua jatkuvasti. Ja se kamera tulee, se linssi tulee hiljaa täältä näin. Ja noin. Kaikki aika lailla samanlaisia asuntoja. Tämmöiset siniseksi maalatut ikkunaluukut ja toinen huone tuolla ja pikkuinen keittiö, ihan vastaavia kaikki. Ja tässä sitten aivan jotenkin tosi semmoinen kuva, mistä mä oon sitten tykännyt tässä. Tässä tämä Veera niin laitto, siis minä pyysin, että istahappa tuohon, se laitto ihan makkuulle. Ja sitten valo tulee tuolta ja se melkeinpä nukahti, kun se kamera, se linssi pyörii niin hitaasti. Ja minä vaan sanon siihen, että olet vaan siinä. Siellä objektiivi pyörii hitaasti. Niin siinä tulee semmoinen rauhallinen, vähän voisi sanoa, että tuommoinen hypnoottinen olo. Ja siinä on Firmino sitten tuommoinen lähis. Mutta siis ilman mitään kiirettä, ilman mitään 2 kuukautta saa tehdä tämmöistä, niin se on jonkunlaista luksusta. Pikkuhiljaa. Kateilla tehdä kuvia ja lämmin ympärillä. Ja tässä näin.
on tuosta näyttelystä. Tässä on semmoinen pikkuinen mukava yksityiskohta tuo. Tässä on sen objektiivin ominaisuus, se tulee taas hitaasti. Ja tämä liike johtuu siitä, että tämä tuuli tulee ikkunasta. Onkohan se tällä puolella muistaakseni se ikkuna? Vai eikö täällä ikkuna ja siinä verho? Ja tuuli heiluttaa tätä lakanaa, tätä verhoa. Ja se heiluttaa välillä voimakkaammin ja välillä, niin täällä on terävämpiä kohtia. Ja sitten se objektiivi taas, kun se, niin tuossa, se on tuolla kohtaa ollut, kun se tuuli on ollut voimakkaampi. Ja tuo tyttö niin on taas semmoinen, että kun meillä ei ole yhteistä, me en pysty sille sanoon, meillä ei ole kieltä, mutta mä koitan jatkuvasti siis vaan, että ole siinä, voi että oot kaunis, ole siinä. ja tämä on yksi ja varmasti semmoisia kans tuon vanhan panoraaman semmoisia. Täällä semmoisia, missä me on tuntenut voimakasta onnistumista. Tässä on vastaavasti kans liike täällä, voimakas liike. Ja sitten siinä on pariskunta sääskiverhon alla. Rankisen alla. No niin. Onhan se jonkunlaista rajanylitystä siirtyä Brasiliasta mettästä muuttaneiden ihmisten niiden joukosta Venetsian aatelistoon. Seuraavana vuonna 2009, niin tämä on vuodelta 2009, tuolla istuu Donata Grimani. Tämä on Grimanin suvun palatsista Venetsiasta. Mä tapasin siinä Armenia-projektissa tapasin venetsialaisen aatelisen Venetsiassa, Caro Dermidian. Ja Caro sitten vei minut syömään iltapäivällä ja sanoi, että aateluus on katoamassa. Todellinen aateluus. Ja mikä se on se todellinen aateluus? Se on sitä, että ihminen auttaa toista. Se tulee sydämestä ja hyvinvoiva auttaa heikompaa. Minä sanoin Karolle, että mitä sanot, jos alettaisiin tekemään aatelisia? Että tuo kuulostaa niin hienolta. Ja Karo tilasi viiniä pöyttään ja sanoi ja pani valkoisen tuon kaulahuivin semmoisen tähän päälle, tähän näin. Ja minä laitoin kans. Ja tarjoilija toi, me oltiin tehty 5 tuntia, 4 tuntia töitä, filmattu, videoitu ja kuvattu. Ja Karo kertoi oman perheen tarinan. Ja miten se oli ajautunut Venetsiaan ja miten. Niin sen jälkeen sitten tarjoilija tuo karahvin viiniä, niin kuin talon viiniä. Ja se tuo sen Karolle, kun totta kai, kun se on isäntä. Ja Karo työntää sen mulle, se käy tuossa nenällä, se työntää sen mulle ja sanoo, että maistapa, onko tuo hyvä viini. Minä panin sitä sillä heiluttelin ja maistoin ja sanoin, että ei, tämä ei ole hyvä viini. Sehän oli pirun hyvä viini. Mutta sehän oli peliä. Karo sanoi, että hän tunsi sen jo hajusta. Ja sitten se tilasi semmoisen jonkinlaisen suklaisen hienon viinipullon, joka maksoi varmasti, tai en tiedä mitä se maksoi, mutta se oli Karon mielestä paljon parempi viini. Ja sitten me jatkettiin taas aateluudesta ja mitä aateluus on. Ja
Karo sanoi, että jokainen todellinen sydämestään oleva aatelinen auttaa köyhää ja on hyvä ihmisille. Siinä me syödään sitten ja maistellaan viiniä. Ja minä sanoin Karolle, että autatko minua, jos kohtaamisessa, venetsialaisen aateliston kohtaamisessa. Ja Karo sanoi, että auta, ja me kilisteltiin punaviiniä. Ja tähän tappaan vähän syntyi aatelisprojekti Venetsiassa. Siihen tuli sitten mukaan Agnes Kolmajeri, joka on akatemian opettaja siellä ja kuraattori. Ja tämä näyttely tulee sitten Suomeen. Minä en ole näyttänyt näitä muuta kuin ihan pienen ripauksen. Ja minä olen kaksi kertaa tätä tehnyt Venetsiassa ja tehen varmasti vielä kolmannen kerran. Ja tämä on sitten Sinebrychovin museolla parin vuoden päässä koko museonäyttelynä. Tuossa on Donata Grimani. Tämä on tuo Sorzi, siis San Marcon akateemisen kirjakaupan johtaja. No, en muista etunimeä. Omassa kamarissaan siinä pääpalatsin tai siirryttiin tuohon syrjään vähän. Niin sitten on kamarihuone. Siinä on Alberto Francetti, joka asuu oikein siis perheineen vanhassa kunnon palatsissa. Silloin se on ainoa semmoinen, mitä me on tavannut nyt, niin tähän mennessä niin semmoisia, jossa perhe, siis vanha Francetin palatsi on todellisessa käytössä vielä. Että nuo palatsit tahtoo olla jo, että ne on siellä asuu joku vanhus tai sitten vanha joku, tai sitten ne on tyhjänä. Alberto Francetti on hyvin, hyvin arrogantti. Ehkä vähän vaikeasti ensin tavoiteltavissa tai sillä kohata vaikea, mutta sitten aivan ihmeellisesti aukesi, kun minä näytin kuviani Armeniasta ja Venetsiasta. Ja nyt me ollaan aivan semmoisia, että minä käyn ilman muuta jatkamassa Alberton kanssa tätä hommaa seuraavalla kerralla. Siinä on Brandolinin pihalta patsas. Siinä on Grimanin käytävästä sisäänkäynnistä joku esivanhemmista. Aatelisillahan on semmoinen tapa Venetsiassa ainakin, että niillä on ollut taiteilija. Ja taiteilija on tehnyt veistoksia oman perheen. Eli siellä on niinku veistoksina se perhe on yleensä jäljellä 1400-1500-luvulta saakka. Siinä on Francesca di Motto, Lukan, joka Luka, hänen poikani, oli mulla assistenttina, on ollut mulla assistentti, aatelinen. Venetsiassa. Ja tässä on Francetin esi-isiä patsaana. No siinä on sitten Luca di Moton maaseudulta tuo talvipuutarhan huone, joka on täysin rappeutunut ja se tila ei enää elä. Niillähän paljon niillä perheillä oli tiloja siitä Venetsian sitten maaseudulle ja nyt ne on aika lailla ne suuret tilat niin rappiolla. Ja siinä on di Moton Francescan tuon äsken niin isä. Talvella 2009, eli samana vuonna kuin Venetsia, niin me oltiin
vaimon kanssa semmoisella talvilomalla Havannassa. Me lueskelin siellä semmoista kirjaa Gutierren Likainen Havanna, joka on semmoinen päiväkirjamainen teos niin Havannan siitä kääntöpuolesta. Sitten mulle sattui kätteen tuo Fidel Castrosta se teos Elämäni, joka on taas sitten toinenlainen kuva Havannasta ja Kuubasta. Me on nyt kolme kertaa ollut Havannan keskustassa ihan keskellä tekemässä semmoista katujuttua, jossa mulla oli aluksi tarkoitus käyttää vähän näitä kahta täysin erilaista teosta, niin kuin luo semmoista kontrastia kuville teksteinä. Mutta tai luo ristiriitaa, että miten yhteiskunta toimii ja miten siitä kirjoitetaan. Mutta sitten me on ne nyt poistanut vähän ja alkanut tekemään ihan itsenäistä teosta, joka on myös ollut hyvin vähän esillä. Düsseldorfissa viime talvena 3 kuvaa näistä. Ne on ihan tuoreita parin vuoden ajalta. Tämä on Havanna ja Havanna Centro ja sitä keskustaa. Ja varmasti ihan hyvä, että minä vaan pyöritän tämän nyt hitaasti. Oi. Sitten lopuksi mennään ihan erilaiseen. Tämä on Paatene ja Karjalaa, Venäjän Karjalaa. Me on yhdessä näyttelyssä semmoisessa vuosi sitten Augsburgissa. Tapasin moskovalaisen taiteilijan Anastasia Korosilovan. Sain Anastasialta viime talvena kirjeen, että alkaisitko semmoiseen Destination Karelia-projektiin. Viime elokuussa, eli kuukausi sitten, vähän yli kuukausi sitten elokuussa mä olin Karjalassa ja tehin sitten, ja Anastasia oli kans, mutta me ei ollut yhteydessä toisiin. Me tehtiin niin omaa työtä ja me tehtiin näyttely, joka avattiin viikkoa ennen tätä Porin näyttelyä, niin Moskovassa semmoisessa kulttuurikeskuksessa niin Biennaalin rinnakkaisnäyttelynä. Tämä on semmoinen projekti, joka on tehty nopeasti. Me on kuvannut tämän 3 viikon aikana. Ja käytin tekstejä myös. Ja oikeastaan, koska paikat on semmoisia, niin kuin Vuokkiniemi, Venehjärvi, no Kostamus kans, Paatene, Karhumäki, Hiidenmäki, Sortavala. Paatene ja Vuokkiniemi on karjalankielisiä, suomenkielisiä kyliä, Vuokkiniemi, varsinkin siellä Kostamuksen lähellä.
Paatene on tuota niin, karjalankielinen ja siellä puhutaan sitä vanhaa karjalaa. Ja mä tein semmoista äänityötä, jota en ehtinyt tehdä tähän Moskovan juttuun, mutta tuota teen varmasti myöhemmin ihan äänityön Karjalasta. Mä nauhoitin karjalan kieltä paljon ja tai siis äänitin. Ja tuota, tästä vähän tehin sillä samantyyppisellä tavalla kuin Torniojokilaaksosta aikoinaan 90-luvulla, niin semmoisen kokonaisuuden, jossa mä jatkuvasti kirjoittelin samalla ylös pieniä ihmisten suusta tulevia lauseita. Ja käytän sitten sitä, on käyttänyt siinä näyttelyssä, plus näitä kuvia. Ja niin kuin huomaatta, nyt kun on digitaalikamera ja tämä on vissiinkin kuudesta ruudusta, eli pystyruudusta tehty. Kuvaaminen on ihan erilaista, mutta tuota, taas on kaksi tilaa aukastu ja valo sieltä tulee. Eli se vanha panoraamakameran vaikutus on ihan jatkuvasti, vaikka menetelmä on ihan erilainen. Tämä on Paatenen lähellä olevassa Selgissä ja tämä Niina täällä puhuu hurjan kaunista vanhaa karjalaa. Siinä on Vuokkiniemestä nukkuva poika. Siinä on Vuokkiniemestä tuommoinen sisätila. No siinä on Venehjärveltä tyttö, jonka kuvatessa mun ensimmäinen päivä varmasti siellä Vuokkiniemen ja Venehjärven seulla, niin mä tiesin, että tästä lähtee jotakin tästä nyt. Tässä alkaa olla sitä tunnelmaa, jota mä haluan. Ja sitten samalla vähän niin kuin aloin ajatella itseäni jonkunlaisena tämän ajan lönnruuttina. Tehin tämmöisen itselleni tämmöisen kuvitelman. Ja sitten hain jollakin lailla, kokosin niin kuin teksteinä, pieninä teksteinä vähän runonpätkiä ja sitten hain semmoista runollista sointia. Tämä on Paatenesta. Ja tämä on Vuokkiniemestä. Ja siinä on Suomen Karjalaa Öllölästä Tuupovaaran läheltä Teuvo. Ja siinä on Kukkolan koski. Tämmönen reissu. Kiitoksia.